No, nyt alkaa tää kaakelointi. Tuon verran sain nyt tänään tehtyykö puolisäkkiä saneerauslastia laittelin tuohon sekoittelin, niin tuon verran nyt tehty ihan kokkeeksi. On taas hirveä kaos, kun kaikkea sotkua lattialla, mutta no, poika kävi vähän piirtelemässä seinää. Nämä alkaa olla nämä seinät nyt siinä pisteessä, että ainakin omaa silmää miellyttää, että passilla katsoo miten päin vaan, niin ei ole enää ihmeempiä heittoja. Jos tuolla 3 metrillä heittää muutaman millin, niin se ei minua vaivaa. Tosiaan nuo alajuoksut laitoin tuohon. Ja sen päältä nyt rupesin tänä pikkusen harjoituksen vuoksi laittamaan noita kaakeleita. Pikkasen ne jännittää, kun ei ole pitkään aikaan tehnyt, että miten se lähtee sujumaan tuo homma, mutta no, on se nyt parempi kuin entinen. En mikään varmaan ammattilaisjälki on, mutta rako pysyy tuossa aika tasaisena ja tuonne niin kun laittoi, katkaisi sen kaakeli ja sitten tästä lähdin taas täydellä vetämään, niin kyllä se nyt tuossakin tuntuu pysyvä. No, mutta se on vasta pikkusen laitettu alakaan. Huomenna saisi säkin tehtyä eli 2 kertaa enemmän kuin tänään. Sehän ei pysty tekemään valmiiksi asti nyt, tai niin sanotusti valmiiksi asti, kun tähän tulee semmoisia tehosteraitoja vielä. Niitä on tilauksessa. Pirun kallista kaakelia. Nämä oli semmoista ihan, täältä oli 20 neliötä. Tuonne keskelle seinää tulee semmonen tehosteraita ja tähän kanssa. Eipä siinä. Pitää sitä huomenna jatkaa. Siinä on 16 neliötä ostin peruskaakelia ja 3 säkkiä seinälle lastia ja mitähän täällä nyt on, joka paikka on tänne. Siinä on lattia, lasti, jutut ja tuolla on lattia, kaakelit ja auto-osia hirveästi, kun on tänne välillä sitäkin. Eilinen päivähän mulla menikin auton laakeria vaihtaessa tässä, että ei oikein kerennyt tehdä näitä hommia, mutta jos sitä huomenna ei pitäisi olla auton korjuuta eikä muuta semmoista. Toinen poikakin on mummolassa, niin tuo toinen nyt tässä viihtyy. Samalla kun näitä tekee, niin saa ehkä puoleen väliin tää homma.